Töm. Hän tömähti tomupilvestä. Mitä se siellä seisoo? Päivää. Minä olen Ernest Pyökki. Erni. Puhuttiin puhelimessa. Tervetuloa. Sähköiseen ylioppilaskokeeseen. Ketone. Kaisu. Onko näissä lyijyä? Lakanoota. Meillä ei sanota lakanoota. Meillä puhutaan kirjakieltä. Tervetuloa. Ylioppilastutkinnan kokeeseen. Tässä on minun äitini Elliida Hyökki ja sisareni Vivien, vaikka kaikki täällä kyllä sanoo Viivi. Vivian. Hän ei olekaan mikään ihan pikkunen ihminen. Äiti. Se oli havainto. Ei hän pane pahaksi. Kylläkään hän sen itsekin tietää. Hyvä, kun sinä tulit. En minä muuten nyt pärjäisi, kun liike jää yksin minulle. Asiakkaita meillä kyllä piisaa. Kyllä, että lopetettiin osuuskauppa, ei pärjännyt oikein kilpailussa. Tänne päin, Kaisu. Tänne päin.